Se on morjesta. Mä tossa sanoin, että mä käyn edellisellä videolla siis, että käyn heittämässä murot tota noin tonne myytäväksi, ja mutta mä nyt päätinkin, että mä teen sittenkin videon tästä, eli otetaan tosta nyt taas noita sitten kyytiin, ja vastataan taas hunajaa täyteen, niin saadaan vietyä tota tonne tehtaalle tosta sit meidän hunajatuotanto. Mitäs täällä on? 13 litraa, eli enempää ei tuu nyt näitä. Mä en nyt noita saa kuitenkaan mahtumaan kaikkia tähän kyytiin, niin meniskö toi? Tän sais menemään tälleen tohon. Noin. Niin, silloin mä saisin nää. Wow, pysyykö molemmat? Tässä on muuten nyt yhteensä sit 1280 kiloa hunajaa mukamas. Yhteensä melkein 5000 litraa hunajaa nyt näissä. Ja tosissaan toi rahapuoli aika nihkeä, mutta mä nyt sitä nyt tossa kovin miettisin, että jos tosissaan tekis niin, että tossa kattois, että täältä, että mitkä viljelyskasvit. Okei, toi on nyt jo viljelty. Mitäs sinne on nyt viljelty sitten? Ei mitään. Siinä lukee sitten, että se on viljelty. Okei, mutta joka tapauksessa tota ei tainnut pysty ostamaan. Vai pystykö? Pysty. Mutta jos mä ottaisin vaikka tommosetkin, noin kaksi pientä, ei kun niin, ton mukaan tulikin myös toi kuihtunut, sitä ei kukaan käynyt edes hoitamassa, niin jos mä tuossa talvella pystyisin noita ottamaan vuokralle. Mikäs toi on tuo kolmospelto? Pystyykö se liisaamaan täältä? Koska totahan ei pysty ostamaan siis tätä kautta. Mut jos pystyis sit liisaamaan tuolta niinkun, tai vuokraamaan
vuokraamaan tota, noin niitä peltoja, niin mä pystyisin vähän useampaan. Kun mulla on sitä auringonkukkaa, niin mä haluaisin ehkä niinku rypsiä tai auringonkukkaa kylvää, tekis sen öljytehtaan sit jossain välissä. Ja sitten tätä murotehdasta varten mä tarvitsen kauraa, niin sitä mä laitan joka tapauksessa toiseen noista, ja sitten mä tarvitsen maissia. Noin. Murot kyytii. Mennään maalaistorille myymään, niin on tosissaan vähän sitä rahaa. Ehtiikö? Ehtii. Ei muuten saatu ihan niin paljon rahaa. Mikäs siellä on tällä hetkellä? Murojen tilanne. On lasku 6800. Eli käytännössä siis kaura, maissi, no ne kylvetään molemmat samaan aikaan. Ja jos mä sitä rypsiä haluaisin, niin sekin. Sitten toisaalta aurinkokukkaöljy, jos tekee, niin sitten voisi vasta vähän myöhemmin. Muuten piti semmonen katsoa, että oliko täällä myynnissä noita varsinaisia hedelmiä esimerkiksi. Mielestäni sellainenkin modi nimittäin on olemassa. Ollu. No tähän mä nyt en luonnollisestikaan saa sit mitään, mutta tää on ihan mahdoton tän Mersun nää fysiikat. Onneksi en ottanut sitä tehokkaampaa, koska tää ei pysyis niinku pätkääkään lapasessa. Siellä on renkaat lukossa tossa. Noin, mennäis kattoo mikä tän tilanne täällä on. No, okay.
missä mä oon nyt jumissa? Ajattelin, että kun täällä on nyt tää tehdashomma, niin siellä on kauraa ja rusinoi todella vähän. Kauraa meille ei oo, me ollaan koko se määrä sinne viety kauraa, mitä meillä mahdollisuus on. Eli mitä meillä tosta pellosta tuli. Ja se on tota noin semmonen, että se on nyt tähän asti pyörinyt täysin sen varassa, joten melkein me käydään nyt hakemassa kauraa tuolta kuormallinen, ja ei nyt ihan omavaraisia tässä olla vielä, niin joudutaan sitten tuolta hakemaan. Mä toivoisin, että me saatais sieltä myös rusinoita, mutta mä vähän epäilen. Ja jos ei saada, niin sit mä käyn lataamassa jostain sen modin, missä pystyy noilla niinku kuormalavoilla ostamaan sitten mitä vaan noista jutuista. Tohon ja otetaan pressu pois ja joo, ei pysty. Eli otetaan kauraa sit vaan ja pressu päälle. Siellä on 18 000 litraa nyt meillä. Mitä sä nyt alat nykimään? Litraa kauraa. Tostakin nyt jäänyt pois päältä toi. Mikäs siinä oli se yksi asetus? Okei. Pressu pois ja tää kippaamaan, niin saadaan sitä. Itse asiassa luulen, että mä heitän tämän traktorin nyt tänne. Tänne, koska tota
mä sen modin ostan. Mikäs tän tilanne, kuinka paljon täällä on jäljellä tätä? Ei oo paljon. Vähän nihkeesti kyllä etenee. Irti sanotaan nyt renkiä. Jätetään itse tää loppu tästä. Täällä jäin ainakin reunasta ottamatta vielä vähän. Onko täällä kokonaan? Ei. Vaan näyttää siltä jostain syystä. Eli ei. Ajellaan sit tonne... tonne tota toiselle pellolle ja katsotaan nyt kun on aikaa kulunut, että joko mä pystyn sinne... sinne sit tätä... kun mä en tosissa kun noissa ohjeissa ei kerrota sitä, että pystyykö esimerkiksi tällaisilla pelkästään lietteillä lannoittamaan kaiken, vai tarvitseeks mä tähän myös lantaa, tai sit ihan varsinaisia lannoitusaineita. No ei tännekään nyt mitään niinku mee, eli en mä tätä täältä saa miksikään muutettua. Ei siinä sitten. Sitten alkaakin seuraavaksi tulemaan jo joulukuu. Mutta olisi ihan kiva saada noin puut kyllä pois. Mitähän mulla oli täällä? Oli toi tossa. Ei, ehkä tää on tämmönen kärry sit semmonen, mikä... voi olla periaatteessa pysyvästi täällä. Valot vielä pois. Taas moottori saa kätteen. Mikäköhän tässä nyt mahtoi olla se... tähän nyt joku mittaus... juttu ollu. Hetkonen... toi on toi lumberjacki. Fast night.
Ei mun varmaan oo sitä modia sitten. Mikäs tää on? Mun 80% lainaa, tarkoittaako toi sitä? Eli mulla ei oo mittatyökalua. Se on joku tommonen. Se on tosta toiki. Mennään vaikka tohon. Mistäs ne täältä nyt on katki? Tosta. Se oli jostain tästä. Tuolta katki. Tän toi nyt tosta jostain puolivälistä katki. Noin. Vähän pidempi tuli. Kyllä ne aika hyvässä mitassa on kyllä kaikki. Tulee silmämääräisesti heitettynä. Katsotaan, oliko täällä sitten tarjolla jotain, missä täällä on metsäkoneet. Metsätyökoneet. Oliko mulla jotain autoload-hommaa? Siinä on autolaadi, mutta mä tuommoista isoa viitteis. Hei! Tästäs vuokraus maksaa 2000. Otetaas toi. Me otetaankin meidän pikkutraktori takas käyttöön. Lähdetäänkin hakemaan nyt tuommoista. Tuon kanssa varmaan tulee niinku polttopuita periaatteessa. Saadaan klapihommia tehtyä. No, miksi sä pysähdyt siihen? Ei hittoa.
Kyllä tässäkin nyt, kun on niin kuin oikein töitä tehnyt, niin tuohon 14 noussut kulutus, mutta on tämä nyt ihan äärettömästi pienempi edelleen kuin noissa uudemmissa vehkeissä. Asunkin näin päin. Kauhea liikenne tässä ja vauhti on varmaan satainen kaikilla. Tästä vilkku tuolta päälle kanssani. Nyt ei tarvita sitä enää, voidaan. Tästä työvalot varmaan jätetään. No ei, tehdäänkin. Eiku niin, no ei mitään. Tää on vaan valot päälle. Noin, ja mitäs unfold. Niin, mitäs tää nyt toimii tää toimii. Nyt niinku työntää tota. Mennään sitten, otetaan tommonen. Niin mihin mä tän nyt nostan? Onko mä tän tänne? En. Mihin mä tän laitan? Eiku hetkonen, toi katkaisee sen. Se täytyy täältä jostain syöttää sille. Tähänkö? Kuuluuko mun irrottaa toi nyt? Kun sitä ei pysty irrottaa. Okei, onko siellä jotkut omat sitten? Volvo ei. Ei. Autolot ei. Jos se vinssihomma ei. Renaultti ei. Lumberjacki ei. On se tossa. Okei, nyt tommosia näppäimiä mulle ei oo
ei ole laitettu tota noin mihinkään muualle, mutta täytyy tuolta kaivaa näppis. Sitten mä otan kännykän kanssa kuvan. The time is now 3 o'clock. Ja eli Lord O. Okei, se täytyy tommosen mittainen olla. Taas uudestaan. Unloading belt. Okei, eli se on toi. Sitten me tarvitaan siihen kyllä kärry alle. Mä en jaksa nyt. Eiku hetkonen, missä meidän kärry? Meidän kärry on täällä. Tää siihen sit alle sittenkin nytte. Ja toi täytyy nostaa sit vielä. Noin. Me avataan tosta pressu. Ja siihen valot silti päälle saadaan jotain näkymää. Ja sit se oli uusta. Joo. Sitten O. Noin, se meni sinne. Hienosti tippu. Nyt kun toi on tuolla, niin alt z, ei. Z:lla kuljetetaan. Z-alla kuljetetaan nyt tota. No nyt siinä on se meidän mitta. Okei, eli pistetään nyt puoliksi, eli tosta. Sitten panetaan B-tä. Oliko se Z-ta? Ja taas vähän takaspäin, niin saadaan se puoliksi tosta. Noin.
Noin, ja siinä nyt tarvitaan niin kuin about ton mittaista. Otetaan täältä koko tukki, niin nähdään vähän sitä. Ehkä tän voisi pistää sit puoliksi. Sit se oli O. Sitten nyt me pistetään sit toi pisimmilleen mitä ton saa. Tonne ja sit se oli B. Mut siinähän luki ei lukenutkaan. Mä katsoin, että täällä pystyy myymään niitä. Mitäs meillä oliks mulla sit täällä semmonen joku myynti paikka, myyntipaikat. Firewood. Kyllä me tää heitetään tänne sit jonnekin lähistölle. Tohon. Okei, sitten me hypätään taas pois. Tähän on ihan hauskaa hommaa. Täytyis vaan tosta näppikseltä saada noin. Mitä? Tää niinku liian paksu. Toimiikohan tässäkin sit jos mä heitän tän. Tähän ja kestän liikuttikaan toi. Vitsi tosi siisti, niinku eka kerta niinku mikään puuhomma tässä pelissä, kun tuntuu että tota noin tää toimii, eikä tää bugita ihan julmetusti. Katsotaan, saadaanko nyt kokonaan tän mittainen tohon sitten. Ei mahdu. Mahdu, ei mahdu. Entäs jos mä laitan nää näin. Mä saan sen irti. Pystynkö mä menee tähän? Nyt pystyn. Eli tätä pystyy käyttämään. No siinä onkin oma moottori. Eli mä voin sammuttaa kyllä sit tuon.
Tää on sit liian pitkä. Katotaan. Se olisi se mittatyökalu kyllä ihan hyvä. Ja sitten... Tässä puhutaan mitään valoja. Tässä on omat valot. Niin, nyt tähän tää alkoi sujumaan. Siellä on meillä polttopuuta. Tää on seuraava puu, kuis pitkä nyt meillä on aika pitkä video, mutta jätetään nää puut tästä nyt melkein. Vähän aina näköjään lapihommi roiskuu yli. Ei anneta sen nyt haitata. Nää tuoda täältä. Tähän ei oo valmiiksi. Olisin Farming Simulator 19 myös semmonen joku klapikone, mikä oli ton traktorin perässä, ja se oli aivan hanurista, se touhu kyllä. Se vielä mahtuisi sieltä. Mun piti nyt koittaa tota... Tää tulee, katsotaan miten toimii. Hienosti toimi.
Siinä menee kahta kerrallaankin. Toi on niin iso, että toi ei mene, niin pistetään se sinne. Sinne sit suoraan. Määrä nappi. Kästää nyt uskos toi. Sahas. Se jäi kokonaisena siihen sitten. No haista nyt. Se tuu. Nyt toi niin pientä puuta, että se katoaa kokonaan. Pistä ne käsiin vaan tonne, niin. Nyt muuten perälauta vuotaa täällä. Iskäs tossakin paria kerrallaan. Ei näköjä. Tää on varmaan taas niin pientä, että tää tulee tota noin katoamaan tosta kun tän sahaa, mutta mihin se nyt meni taas? Muutaman saa sentään.
Viimeinen. Alkaaks nyt muuten peli nykimään sen takia, kun noit polttopuita on noin paljon tuolla, et se ei tykkää tommosesta. Katotaan. Katotaan miten käy nyt tän viimeisen kanssa sit vielä. Mahtuuko se tuolta? Mahtuu. Tää toivottavasti ihan mukanaan tuo. Joo. Nyt mennä alko peli nykimään ihan järjettävästi. Mä oon muuten tallentanut hetkeen, niin ehkä mä tallennan tohon kohtaan ja... Tai jopa niinku hauskaa hommaa, oho. Aivan järjetön nykiminen. Ei uskalla tuonne lavalla katsoa, että tilttaa koko peli. Mutta ehdottomasti, jos tässä nyt niinku jotain puita jostain täytyy kaataa, niin teen kyllä nimenomaan polttopuita myyntiin sitten. Vaikka tää peli ei näköjään oikein tykkää tästä määrästä polttopuuta. Sitten me voidaan itseasiassa myydä jo toi. Tää myydä vaan palauttaa toi. Hervoton määrä. Mä arvasin tänne, että noi tulee tippumaan tuolta, mitkä näkyy tosta läpi. Itse asiassa, tässähän kärryssä oli semmonen erikoisuus, että tässä oli sidontaliinat. Pysyisköhän se nyt? Muistaakseni toi on vähän semmonen, että se kyllä... Muistaakseni se tota noin kyllä koko ton kuorman aika hyvin lukitsee. Or not. Katsotaan kuinka paljon näitä vielä tippuu vielä. Mutta ihan loistava, koska nyt mä pystyn tätä kärryä hyödyntämään tässäkin. Toi melkein semmonen kone, minkä mä joskus ostan sit, kun tässä saadaan rahaa. Tässäkin mulla on meinaa paljon tämmöstä puuta, mitä mä pystyn hyödyntämään. Ja sit kun toi tosissaan toimii tolleen, että ne voi käsin sinne laittaa, niin silloin tota noin sinne menee minkä kokoinen puu vaan, se ei niinku vaadi siellä sitä enää, se on ainoastaan siinä se tunnistus, mikä niinku tavallaan nostaa sen puun sinne ylös. Oli vähän pidempi video taas, mutta oh, mä kipattuun ne tähän. Jotenkin näennäisesti ja sit käydään tästä. On vajaa 9 tonnia.
saatiin siitä. Siitä rahaa. Se on ihan ok. Ok summa kyllä se. Mikäs sinne siellä on? Aurinko laskee, niin... Mikäs tähän on? Pöllömpi lopetella tää video tältä erää. Se on morjesta.